tosiaan pelataan mediumilla ja kierroksia on vielä jäljellä melkein 60. Että matkaa riittää. Mä oon vähän niinku ajas Rovaniemelle ja ois sitten jossain Kemissä päin. Hamilton on ton Kobayashin takana. Eli se menee kierroksella ohi, mutta nyt se on sun takana. ja joka kierroksella ei saatu ohittaa, mutta nyt mennään siitä ohi 7. No mitä mä oon kuitenkin... Nice move. No mikä nice move on? Menee variin. Niin, menee variin, kuka ohi. No niin, tämä mustakin meni asiaa, miten sattuu. Mitä kaverin kanssa kolaroi? Tässä nyt edes lippuja, on lippumerkkiä, sentään niin mä tiedän päästä ohi. En mä tiedä, jos siellä takana joku vihollinen. No näin, niin. Urheilumielessä mennään. Tuonne ei tullutkaan Hamiltonin vaan Vesperi. Eli se meni kierroksella ohi. Mahdollista formulat on näin vaikeeta puuhaa. Täällä niinku tuntuu, että se saa ihan niinku 2 tuntia, että tuntuu, että olisi yhtä helvettiä. Niinku helvettiä. Auto ja katuavat, kuten Meksikon pikajunaa. Pikajunaa vuoristoon. Niin Meksikon. Tiki. Versailles on pertetään. Tiki. Hui. Jääni on varmaan 4 kierrosta tuolle. Ja kopissa Tää on varmaan 6 kierrosta jää tuolle voittajalle. Nyt päästä ohi tosta sutiilista ja ajaa varmaan päälle, ettei tuu kolareita. On monta kierrosta jäljellä. No täällä on vielä niinku 13 kierrosta jäljellä. Ja nyt alkaa vauhtiaakin löytymään. Ja sutiili. No nyt sen saa nähdä, pääsikö vielä ohi. Varma paikka. Oli mutta... Ja lius. Oi. No niin, eli se oli kierroksella edellä. Ja mä yritän päästä tuosta sutiilista nyt ohi. Keinolla millä hyvä, että... Nyt pääsee varmaan. No niin, nyt se kappas. Ei lähde lähteä. No meidät lähde käsistä. Oli niin paha kohta. Sun pitää vaihtaa renkaat. No en kyllä vaihda mitään. Kyllä mä nyt keskityn vaan tähän kilpailemiseen. Ne hössyttää sillä parikalla, kun... Mulla on nyt niinku tärkeä sijoitus tässä niinku aistavana. Joo, kierrosmaa täällä. No niin. Toivottavasti nyt se meni hyvin. Massaa 10 sekkaa eroa, ne pitäisi ottaa parissa kierroksessa kiinni. Aika vaikea tehtävä. Eli se tei virhettä. Jätäpä nyt niin, täysillä kun sielu sietää. Ei mitään tänään. Mikä ihmettävää Ei. 2 kertaa ennen maalia. Nyt kaikki meni ihan läskiksi. Eli mä olisin ollut niinku Zoomaerin takana. No olipa kyllä kisa. Tuo peli vähän trollasi on. Mutta muuten ovat fiilikset hyvät, vaikka tuikin diskaus. No nyt tos on olla vaikka palkinnolla, se olisi mennyt yhtä hyvinkö. No kyllä viime kierrosta. Se johtuu siitä, kun ne on käynyt siellä varikolla. Tuli tuo moottorivika, se sitten diskattiin. Voi. Tämä oli kyllä kurjaa tommonen niinku yllättäen. No kurjaa on. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin.